Tässä vaiheessa Mätinki siinä onnistui, mutta tiukka on yritys. Mätinkin perässä tulee 48 numerolla Kiveinen, Kiveisen perässä 42 Heininen ja häntiä hoitelee sitten Laukkalan Eero. Tanilla Fiatilla kärjessä kakkosena 47 numerolla Mika Moilanen, 39-vuotias yrittäjä Puolangalta, muutaman vuoden harvinamään urheiluautoilijoiden kuljettaja, joka harrastanut tasan vuoden. Jokunen pystykin tullut ja tukijoina iskä ja äiti. Oho, nythän menettiin vähän latukon puolella pitkästä luistasta ovaalin väärältä puolelta yritettiin. Joo, ei, yrittää pitää loppuun asti. Se on ihan oikein. Kilpaahan tänne on tultu ajamaan. Eevi Viljami Tanila suoraan sen ei samoin. Jalonen lähtee. Ja hyvin lähtee sieltä sitten Toivolan Ville. Puusepän liiken Mazdalla ja Mazda. Ville on 25 vuoroasentaja Eurosta, edustaa Kokemäen urheiluautolle vuoden verran harrastanut Jokkista, Puusepän liike Mazda on kalustona. Jokkista, biljardia ja hameväkeä harrastetaan. Kerran saanut pystyä, selvä. Puusepän liike Tomi, Toivola, Lännen, Huoltis, Jaana, Lisa, Kake, Jupi ja Märkä Simokin on mukana sitten. Volkkarit taistelee nyt kovasti ja tuleeko sieltä sitten Urmeesta ulkokautta ohi tipiläinen kalusto eli Eero Laukkala Suzukilla tyrkkäsi tuohon nelospaikalle ja Urme kun yritti siinä Suomisen Estosta ohi, niin kanssakilpailija käytti tilaisuutta hyväkseen ja täräytti sivusten. Välieri Jalonen, Toivola, Suominen ja Laukkala. Suominen ottaa hyvän tartin ja kartaanikalustolla sitten tykittää hienosti Lehtonen siihen kakkospaikalle. Heininen tulee kolmanteen ja Kyynäräisen Timo pyörähtää. Tuo kaarre on muodostunut kyllä Timmalle vaikeaksi tänä päivänä. Ja 4 vain sitten jatkaa. Salmisella vähän poskee, mutta ei sieltä takaa tulevatkaan sen paremmin. Salminen on tuolla reilu 20 metrin keulassa. Lehtonen seuraa, Heininen seuraa ja Mätinki seuraa ja sitten onkin vähän pitempi matkalla. Kierros jäljellä. Salminen, Lehtonen, Heininen, Mätinki. Kyynäräisen Jannellakin ongelmia tai sitten katsoo tilan kaupan rauenneen ja siirtyy varikolle. Ja näin tapahtuu. Salminen, Lehtonen, Heininen ja Mätinki. Ja vielä olisi 4 pelipaikkaa jaosta ja ne jaetaan. Taitaa Leino vetästä pitemmän korren tai sitten ei, kun Moilanen pitää oikeapuolimaisen laatan vaan pohjasta. Riittää tietysti ollaan liikkeellä armeijaa, käydään ja Jokkista ajetaan. Jampe Talli urakointi Jouko Koivunen, RTV ja perhe hänellä yhteistyökumppaneina. Mika Moilanen, 39-vuotias yrittäjä Puolangalta Pasila Racing Fordilla. Moilasen korjaamo. Hänellä tukijana lippu tuli 4-6 mustavalkoinen lippu. Se oli siinä. Ja sehän tuli sitten Mätinkin Antille, joka tulee tuossa. Haittaako se tuossa kilvana jo? Saattaa se vähän haittaa. Leino, Moilanen ja Heininen suoraan.